iltaa, hyvät katselijat. Olen iloinen, että olet jäänyt katselemaan Heijastin ohjelmaa. Me olemme saaneet viettää sellaista vierasrikasta aikaa tämän kuluneen syksyn aikana. Olemme jälleen saaneet Suomesta vieraan tänne studiolle. Laulaja, saarnaaja Seppo Kohvakka on täällä meillä ja hän tulee laulamaan ja useampiakin lauluja tässä ohjelmassa. Hänellä on myöskin sellainen taiteilijanimi. Häntä nimittäin kutsutaan Gospel Rautavaaraksi. Seppo lauloi ennen maailmanlauluja, mutta sitten uskoon tulon myötä hänen laulujensa sisältö muuttui. Mutta tästä kuulemme sitten lisää myöhemmin tässä ohjelmassa, kun pastori Suomela häntä haastattelee. Nyt jäämme kumminkin kuuntelemaan, kun hän laulaa meille. Kirja, kitara ja mies, suunta kohden Lappeenrantaan. Määrän päässä herra ties, jo monet ottaa sanaa. Tutut hyvästelyt nään, kotiväki tänne jää. Koskelleni vierineen, uiva tassaan kyyneen. Sanokoon maailma mitä vain, en kääntyä voi matkaltain. Heille kerrottava on, Jeesuksen rakkaus pohjaton. Jeesuksen rakkaus pohjaton. Miehet muovikasseineen tai liituraita pukuineen, ilman vapahtajaa on, eessä kurjan kohtalon. Naiset tehdas salien, tai seurapiiri kutsujen, kuin pyhän kirjan naiset nuo, tuotavan ristin luo. Sanokoon maailma mitä vain, en kääntyä voi matkaltain. Heille kerrottava on, Jeesuksen rakkaus pohjaton. Jeesuksen rakkaus pohjaton. Sanokoon maailma mitä vain, en kääntyä voi matkaltain. Heille kerrottava on, Jeesuksen rakkaus pohjaton. Jeesuksen rakkaus pohjaton.
Tervetuloa Seppo tähän Heijastin ohjelmaan. Tässä nyt on sinullakin jo hyvin jäykkä ilme päällä, että se on ihan sopiva. No tuolla lailla. No. Se on hyvä, että saadaan heti hymy alkuunsa. No. Tervetuloa niin tosiaan tänne Kanadan suuhun ja tähän Heijastin ohjelmaan. Ja tänään me tahtoisimme ottaa vähän selvää, että mikä on tämä laulun kirja, kitara ja mies takana. Kuka on tämä laulaja? Koska sinä tulit uskoon? Minkä ikä sinä tulit uskoon ensinnäkin? Mä olin siinä 32 suurin piirtein. Et sä et ole ihan poikasesta saakka ollut uskon tiellä niin kuin minä esimerkiksi? En valitettavasti. Mutta Jumala löysi sinut kuitenkin. Ja mitä hän käytti niin kuin välikappaleen? Millä tavalla hän lähestyi sinua ja etsiessään sinua? No, vaikeuksia. Esirukoilijoita oli kuitenkin. Hengellinen laulu. Tämmöisiä muutamia niin juttuja. Siis musiikki on sulla ollut aina hyvin tärkeä sun elämässäsi. Joo, niin pitkältä kuin mä muistan. Ja sä jopa esiinnyit ja sinulla oli jo lauluja, äänitettyjä äänitteitä ennen kuin tulit uskoon. Joo, mä lauloin 60-luvun lopulta vuoteen 76. Millä nimellä sinä silloin kuljit? Siihen aikaan Suomessa ei iskelmäalueella kannattanut käyttää kotimaista nimeä, ei varsinkaan Seppo Kohvakka, se ei niin kuin kolahtanut, vaan ne antoi mulle levyyhtiön pomo, antoi nimen Dave, tai Dave, niin kuin sitten sanottiin. Dave, se oli sitten parempi kuin Seppo. Niin, se kaikki sitä kuulostaa kyllä niin vähän niin kuin toisinpäin. Kaikki piti olla englanninkielistä. Niin, se oli hienoa, vaikka sitä osattu lausua. Just. Mutta se jäi sulle jossain vaiheessa, tämä laulaminen. Jäikö se jo ennen kuin sä tulit uskoon? Joo, mä olin aivan väsynyt siihen hommaan kiertämiseen ja niihin lieveilmiöihin myöskin, mitä siinä sitten oli. Mä lopetin 76 helmikuussa. Juvanna urheilutalolla oli viimeinen keikka ja silloin mä päätin, että mä en ikinä laula enää, että se riittää. Siis me monta kertaa me aivan kadehditaan, tai ihmiset kadehtivat näitä, jotka pääsevät lavalle ja laulamaan ihmisten edessä, että se on jotain vasta, kun sinne pääsee esiintymään. Mutta sä koit, että siellä oli, se oli tyhjyyttä. Siinä ei ollut mitään sisällä. Kyllä. Mitä enemmän sitä teki niin, ja vuodet vieri, niin sitä enemmän se tuntui. Mä lauloinkin useasti englannin kielellä silloinkin, koska ei tarvinnut niin miettiä niitä sanoja, mitä ne oli. Ne ei kovin paljon antanut, jos ei antanut ne englanninkielisetkään, mutta se nyt vaan meni siinä kuitenkin. Ja semmoista väsymystä ja tämmöistä alkoi sitten kokemaan. No sitten oliko sun elämässä sitten joku semmoinen etsimisvaihe, jolloin sä kaipasit jotain, mutta et tiennyt oikein, mistä lähtee sitä etsimään? Joo. Mä kokeilin monenlaisia juttuja. Kasvisruokailua ja koitin fyysistä kuntoa nostaa. Se kaikki nämä oli tietysti ihan hyviä asioita. Niin. Mutta aina se tuntui, että jotain tästä puuttuu kuitenkin. No millä tavalla Jumala sitten sunt löysi? Mitä hänen piti tehdä, että hän sai sun pysäytettyä? Niin. Kyllä mä uskon, että siinä kuitenkin nämä esirukoukset oli taustalla niin voimakkaasti. Ja oikeastaan se kävi niin, että meitä pyydettiin sitten mun puolisoni Riitan kanssa hengelliseen tilaisuuteen. Ja se oli semmoinen pikkuinen tilaisuus, toistakymmentä ihmistä plus sitten nuorten tämmöinen lauluryhmä parin kitaran kanssa. Ja ne alkoi laulaa siellä sitten Taivaan isä pitää huolta lapsistaan. Ja mä olin peräpulpetissa siellä, se oli luokkahuone Riitan kanssa siellä. Ja mä kuuntelin, että hei, että toi on just sitä, mitä multa puuttuu. Ja mä olisin itkettänyt siellä, mä olin ihan... Se tuntui niin hyvältä toisaalta kuulla sitä ja se, siitä laulusta mä jäin kiinni. Sen laulu on tehnyt täällä Kanadassa asusteleva Erik Haapalo. En ole tavannut kaveria, mutta terveisiä vaan, jos satut näkemään joskus. Sen jälkeen meille tuli sellainen vaihe, että hei, että näihin tilaisuuksiin täytyy päästä uudestaan. Se on merkillinen juttu, että voisi melkein sanoa, että ennen sitä niin ei kirveelläkään niin kuin hengelliseen tilaisuuteen. Että vaikka Anoppi yritti monta kertaa, niin että ei. Emme lähetä, mutta sitten kun se alkoi niin kuin vetämään tämä Jumalan voima meitä puoleensa, niin me käytiin kaikissa mahdollisissa melkein sitten seuraavan puolentoista kuukauden ajan, ennen kuin sitten tuli ratkaisu. Ja kuinka te teitte ratkaisun? Teittekö se sitten yhdessä tämän ratkaisun, kävelitte käsi kädessä sinne alttarille tai jotain tällaista tekemään parannusta vai miten tämä sitten tapahtui?
Riitta pääsi yhtenä sunnuntaina käymään yksinään tilaisuudessa. Ja hän oli siellä sitten vähän niin kuin salapäin minulta tehnyt ratkaisu. Hän kävi ihan kokouksen päätösosassa siellä alttarilla, polvistui sinne. Ja yksi tunnettu suomalainen julistaja sitten rukoili hänen puolestaan. Mutta Riitta ei kertonut mulle siitä vielä mitään. Ja sitten tuli pitkä perjantai, jolloin me oltiin sitten paikallisessa helluntaiseurakunnassa Keravalla kuulemassa se sanoma. Ja sen jälkeen yksi kaveri, joka oli silloin talkkarina siellä, kutsui meidät kahville. Sillä reissulla ollaan. Se on. Edelleen. Siis se on. Ja siellä hänen kotonaan sitten se teit sen ratkaisun. Joo. Mä olin jotenkin niin herkkä jo sitten näille asioille. Mä tiesin, että multa puuttuu niin kuin tämä, mitä uskovilla ihmisillä on. Ja tämä kaveri vaan kysyi Ahtelan Reijo nimeltään, nykyään asuu Boliviassa. Kysyi, että mitä sulle Seppo kuuluu? Niin se tämmönen heitetty kysymys teki sen, että mulla alkoi kyyneleet tulla silmistä. Ja lapset tuli siihen katsomaan, että mikä sisällä nyt on. Mutta mä sanoin heille, että älkää hätäilkö, että nyt mun isälle tapahtuu pelkästään hyvää. Ja me juteltiin asioista ja se ilta päättyi siihen, että me polvistuttiin koko perhe siinä semmoisen pyöreän pöydän ääreen. Ja tämä isäntäpariskunta rukoili meidän puolesta, että Jumala tarttuisi meidän elämään. Ja siitä se alkoi. Tuo on ihmeellistä. Muuten mä tapasin tämän just noin toista vuotta sitten tämän Reijo Ahtelan. Joo. Nepalissa Katmandun kaupungissa. Hän oli ministeri Toimi Kankaniemen avustajana siellä. Hän ulkoministeriön palveluksessa kai oli siinä oli vaiheessa. Silloin, joo. Ja mä tapasin hänet siellä ja vietettiin muutama päivä aikaa hänen kanssaan. Ja Jumala on siitä ihmeellinen, että hänellä on mielenkiintoa yksilöä kohtaan. Just näin. Että hän tietää juuri kuinka yksilöä lähestyy ja kuinka yksilöä kutsuu ja vetää puoleensa. Että hänellä riittää mielenkiintoa ja kiinnostusta ja aikaa. Ja, että tämä on mua monta kertaa siunannut, että hän ei meitä massana suurena ryhmänä kutsu, vaan yksitellen. No tämä tästä sitten lähti sulle, mutta sitten jossain vaiheessa sut vedettiin taas lauluun mukaan. Joo, se tapahtui aika pian sitten siinä samana keväänä oikeastaan. Mun teki mieli hirmuisesti laulaa niitä hengellisiä lauluja. Osa niistä oli tuttuja lapsuudesta, mutta sitten oli paljon uutta. Ja siellä seurakunnan keskellä, niin sitten kun sai kirjan käteen siitä, niin kyllä mä lauloin. Ja joskus, just kun mä ajattelin, että nyt mä jo osaan tätä laulaa ja laulun kovaa, niin sitten se meni väärin. Ja vaimo aina pukkas kylkeä, että älä laula niin kovaa, että menee väärin. Mutta mulla oli valtava laulumieli ja sitten mä ostin uudestaan kitaran ja se taisi olla joku vankila, jossa mä ekan kerran laulun sitten niin kuin yleisölle hengellisiä lauluja. Ja nyt sä oot tehnyt monta vuotta, kiertänyt ympäri Suomea. Joo. Ennen kuin nyt sitten taas olet asettunut niin kuin enemmän Keravan seurakunnan saarnaajaksi siellä. Mutta edelleenkin laulat joskus vai? Kyllä joo, kyllä mä todennäköisesti niin kauan laulan kun ääntä riittää ja elämänpäiviä. Ja se on ihan hienoa, että me ollaan saatu niitä lauluja täällä äänittää ja me saadaan kuulla niitä lauluja. Ja me tullaan tässäkin ohjelmassa kuulemaan sinun laulujasi. Niin nyt me saadaan niitä sen verran varastoon, että me siellä jälkeenkin päin vielä tuoda sinut takaisin meidän katselijoille toisenkin kerran. Laulun sanoma saavuttaa monta kertaa ihmisen paljon paremmin kuin puhuttu sana, että on ihmisiä, jotka huomaa ihan, että kuinka laulun kautta heitä pystyy lähestymään. Ja sinun laulusi ne on sellaisia, mitkä monet ihmiset ovat kuunnelleet ennen kuin he ovat uskoon tulleet. Mm-hmm. Mä olen kuullut ja sä itse kerroit mulle tapauksia tästä. Ja nyt me lähdenkin kuulemaan, kun Seppo Kohvakka laulaa meille. Aurinko voi, ilmeen mennä voi. Ja värit harmaat luonnon usein peittää. Yllä pilvien on taivas sininen. Ja yläpuolella kaiken sen on kotimaani kirkkauden. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan. Ja voi
ilma antaa päivän uuteen. Taivaan isä pitää huolta lapsista ja voima antaa päivän uuteen. Uskovan tie, se ei aina vie niin helppo kuin sen jotkut mulle kuvaan. Mutta jos vaan ain luotan Jumalaan, niin huomaan, että huoleni pois häipyy, kaikki varjot väistyy. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, voima antaa päivän uuteen. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, voima antaa päivän. Mä riemuitsen, vaik vähäinen, on kaikessa mitkeloon, tähän tulee. Vaan tiedän tämän, ja uskossa jo nään, kun synti lakkaa kerran, onnellinen olen luona Herran. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, voimaan. Taivaan isä pitää huolta lapsistaan, voima antaa päivän uuteen. Nyt kerron mä sulle, lapseni, miten kaunis on taivaan enkeli. On kutrinsa välkkyvän kultaiset ja siipensä hohtavan valkoiset. Mitä vartenpa vain ovat enkeliparvet valveilla aina. Nyt kerron mä sulle, lapseni, miten toimili taivaan enkeli, kun äiti on lapsella sairaana, niin enkeli hoitavi lapsosta. Sitä vartenpa vain ovat enkeliparvet valveilla ain. Kun kouluun sä kuljet, lapseni, sua seuraapi taivaan enkeli. Hän vierelläs käy aina varjellen, sua lapseni pieni ja hentoinen. Sitä vartenpa vain ovat enkeliparvet valveilla aina. Jos tahtoisit nähdä enkelin, harvinaista se täällä on kuitenkin. Vaan kerran kun silmäsi sammuvi, hän vuoteesi vierellä välkkyvi. Sitä vartenpa vain ovat enkeliparvet valveilla sen nyt vaan.
kohta on se aika, kun sä jätät tämän maan. Lähdet pois, et enää palaa milloinkaan. Kun sä käyt yli virran, niin käyt yksin. Kun sä käyt yli virran, kaikki jää. Ei oo sulla ystävää, rikkautesi tänne jää. Kun sä käyt yli virran, kaikki jää. Näin vieri vuodet lyhyet, pian sulla syksy on. Ja sun hetkesi sä tahdot tietää niin. Vaan auttaako se sua, jos sä kaiken täällä saat, kun sielusi voit viimein kadottaa. Kun sä käyt yli virran, niin käyt yksin. Kun sä käyt yli virran, kaikki jää. Ei oo sulla ystävää, rikkautesi tänne jää. Kun sä käyt yli virran, kaikki jää. Sä käyt yli virran, kaikki jää. Huomispäivä en mä tunne. Päivän vai käy kerrallaan. Huominen voi tuoda mulle tuskaa puolutan mukanaan. Käden vaan käteen suljen, katson luottain Jeesukseen. Tänään vierellänsä kuljen. Astun kanssaan huomiseen. Eteenpäin en nähdä saata, mutta silti pelkäen. Herra, jolle käden annoin, tuntee myös sun huomiseen. Huomispäivä en mä tunne, se voi tuoda puutteen, mutta onhan isä mulla, hänken ruokki varmusen. Tulen kautta tie jos kulkee, tai jos kohtaan aallokon, hän mun siipein suojaan sulkee, joka hetki läsnä on. Eteenpäin en nähdä saata, mutta silti pelkään. Herra, jolle käden annoin, tuntee myös sun huomisen. Valkee polku maalien, merkin auringosta antaa, pilven reuna hopeinen. Hän mua kirkkauteen johtaa,
taivas kohtaa. Siellä ei päivä pilveen käy. Eteenpäin en nähdä saata, mutta silti pelkään en. Herra, jolle käden annoin, tuntee myös mun huomisen. Tuntee myös mun huomisen. Tervetuloa jälleen seuraamaan Heijastin ohjelmaa, hyvät katselijat. Tämänkertaisessa ohjelmassa meillä on jälleen vieraanamme täällä studiolla Seppo Kohvakka. Ja pastori Suomela tulee häntä haastattelemaan tässä ohjelmassa sekä hän laulaa meille jälleen kauniita laulujaan. Ja nyt jäämme kuuntelemaan hänen lauluaan taas. Taivaan kirkkauden tänne saapui luokse kurjan syntisen. Hän tähtein kärsi häpeän ristin puulla kuolevan. Kysyn ihmetellen.